Moi ja tervetuloa Vyyrin pariin. Tänään jutellaan vähän Suomen kapista ja paikalla sitten töytyykin Ilmari pitkästä aikaa. Hyvää tervetuloa siis. Suomessa tai lunta, niin mikä sen parempi aika kuin puhuu pikkusen fudiksesta ja tulevasta Suomen kapista. Suomen kappi on aikamoisen myllerryksen edes taas kerran muuttuu vähän formaattiin. Itelle pikkusen vielä epäselvä, mutta aloitetaan vähän. Millaisia fiiliksiä sulla on Suomen kapista? No vähän niinku, ei edes ristiriitosia, vaan aika lailla, tai tavallaan silleen kiva, että pääsee taas niinku talihalliin isoskeleen tällä ja katsoa vähän potkista, mutta niinku, se on niinku sillä lailla potkista. Ja tavallaan niinku, nyt kun meidän pitäisi niinku kuitenkin alkaa puhumaan Suomen arvostumasta kilpailusta ja europaikkojen jakamista ja tälleen näin, niin kyllä se vähän niinku sitä mietittää. Että kuitenkin Suomen kappa on aika ehkä tiensä päähän tullut. Sanotaanko näin. Niin kuin ihan viimeistään pikkuhiljaa alkaa olla. Joo. Että sehän muuttui, niin kuin Suomen kappi muuttui tyyliin 10 vuotta sitten aika radikaalisti. Ja käytännössä vielä silloin 10 vuotta sitten niin kappi osallistui joku 350 jengiä. Ja tänä vuonna ehkä joku 50 joukkuetta tai vähän tällaista. Miten sä niin koet, että sit Suomen kapista, onko siitä mitään mahdollisuus? Miten siitä saisi kiinnostavaa? No siis, mä en niinku... Jotenkin ehkä se kaikki niin tavallaan, niin kuin, sä et saa mitenkään Suomen kapin ottelu tapahtumassa niin hyvää, jos lähdetään siitä liikkeelle. Et ihan se onko se jossain Joventure-areenalla tai jossain Valsportilla tai Talin hallissa tai missä Lahden suurhallissa, mikä ikinä onkaan. Niin et se, siis, se on niin kuin, se lähtö, peruslähtöasetelma on niin antiklimaattinen, että tavallaan että se pelataan helmikuussa kaiken niin kuin tämän huippuhomma niin kuin lisäksi, niin tyyliin kello 1 vielä keskiviikkona niin, silleen, että vahingossa kukaan ei pääse paikalle. Niin tavallaan eko pitäisi ehkä niin kuin miettiä niitä muita asioita, mitä me lähdetään niin korjaamaan siinä äskenkin ottelupaikat ja muut, mutta sitten tavallaan niin on tuossa samaan aikaan, että se vaikea vaikuttaa, koska me pelataan helmikuussa. Niin. Että vaihtoehto ei ole ihan hirveästi kuin niin. No olisiko parempi pelata se kesällä? Ja siis ei tolla pelimuodolla ainakaan. Että niin kuin eihän se... Nyt jos mietitään muutakin, okei, niin ottelumäärät vähän laski tälle vuodelle, mutta niinku, mut tavallaan se, että et jos me pelattaisiin niinku Suomen Cup kesällä, niin me niinku, silloin se pitäisi olla vaan ihan puhutaan semmoinen niinku cup-muotoinen, niin kuin se on aikaisemminkin ollut, koska silloin tavallaan siinä voitaisiin niinku saada jotain järkeä sille, koska musta tuntuu, että tällä hetkellä se on aika vastaan pelkästään niinku harjoituspelejä veikkausliigajoukkueelle. Järjestelmä se ei enää ole, koska siinä on niinku lohkot ja lohkot pelaa niinku pelit pelataan niinku lohkojen välillä. Ja ajatuksena niinku se, että me nyt menee myös Veikkausliiga menee tämmöiseen karstamallisysteemiin tai tulee tuommoiset loppukarsinnat ja niin edelleen, niin puhutaan siitä myöhemmin, mutta kuitenkin niinku ajatuksena niin nehän lähentyy taas entisestään tavallaan, että se ei ole vaan niinku yksi peli ei merkitse enää vaan ja sitten tavallaan ehkä se pienemmän kautta ennalta ajatusta niinku heikompaa joukkue niinku mahdollisuus voittaa se isompi on minimaalinen kun se tulee tavallaan tällä sarjan kautta. Kyllä ja siis ja just toi tavallaan että mietti viime vuodenkin kapin voittoa Interi. Niin tavallaan no mun mielestä se on itse asiassa on hyvä asia siinä mielessä mietti niinku tota jos menee vähän aina selle just tää että niin mennään vasta seuraavan vuoden Eurooppaan. Mun mielestä se on sinänsä hyvä asia vaikka se ehkä tuntuu jopa vähän tyhmältä että tavallaan jos sä voitat sen vuoden kauden, niin miksi pääsee Eurooppaan ja bla bla. Mutta just se, että kuitenkin se europaikka kuitenkin se vetää pelaajia. Ja se on niinku, no vetää valmentajia tästä tapauksessa Rivero. Mutta niinku, ylipäätään siis niinku, sillä on merkitystä sillä europaikalla. Että tavallaan se jonkinnäköistä niinku, tavallaan, tai ensi kaudelle se antaa ainakin paremmat rakennuspalikat. Kyllä. Kun se, että saa oikeastaan kesken kaudesta muokkaista joukkoa, että se ei välttämättä olisi niin hyvää tulosta mahdollista europeleissä. Että se on niinku, se on jos joku on niinku hyvä tuossa Suomen kapissa, on just toi, että pääsee vasta seuraavan vuoden Eurooppaan. Mutta toi mitä sanoit tuosta veikkausliigasarjasysteemistäkin, vähän mietin just sitä esimerkiksi, jos vaikka VPS voittaisi Suomen kapin, niin ne olisi niinku, VPS voittaisi Suomen kapin pääsee Eurooppaan. Niin sitten, mutta sitten ne olisi samaan aikaan Veikkausliigassa 7 siinä. Ja pelaa siinä samassa. Mikä vitun funktio niin on mennä pelaa sinne karsintasarjaan. Niin se, että europaikasta, että meneekö sinne 8 vai miten se, niin se homma niin, tehdään. Että niin et tavallaan musta tuntuu, että tuolla on niin paljon semmoisia asioita, mitä kukaan ei välttämättä ole miettinyt, tai sitten joku on miettinyt, että ne on vaan helvetistä fiksumpi kuin me. Mutta niin siis jompikumpi vaihtoehto, en tiedä kumpi.
Joo. No, mutta hei, mennään tuonne pikkusen näihin tulevaan kappiin. Ja siis kap alkaa 18. tammikuuta lohkovaiheen pelit, eli niin puolivälierät olisi niin pelattu maaliskuun loppuun mennessä. Ja sitten välierät toukokuun puolivälissä ja finaali sitten kesäkuun puolivälissä. Europaikan lisäksi niin voittaja taitaa saada 50 kiloa ja kakkonen 10 kiloa, mikä nyt on. No, kyllä se varmaan jonkin totta kai lämmittää, mutta onko se nyt veikkaus hyvä joukkueelle niin, niin iso summa, että sekin tuntuu vähän... Vähän naurettavalta, mutta... Mut. Niin, että siis voitosta saa tonnin. Ah, no. Siis se voisi olla näin. Per voittoa, niin veikkausliike joukkueen. Joo. Siis ykkösjoukkueen lentiin. No, mutta tonnihan nyt, mitä ne sillä tekee? Ostaa niinku pastaa ja sitä aloittaa. Tai siis tonni menee just tavallaan siihen, että ehkä vuokrataan se vuorot. Niin, nimenomaan. Siinä mielessä mä en tonnille ehkä näin hirveästi funktioon. Mutta sitten taas samanaikaisesti en mä jotenkin näe, että... Tai siis ei se Tallinn halli ole yhtään se houkuttelevampi helmikuussa. Ei. Ihan samassa vaikka siitä voitaisiin tonnin vai 15 tonnin. Niin. Se siis siinä voisi... Tai no, okei. Okay, kyllä mä sanoin, että se on 15 tonnia, se mä rupean sanoa, että se on vähän kiinnostaa. Kyllä se voisi olla, koska se vaikuttaa siinä tapauksessa silloin tosi paljon siihen, ketä siellä pelaisi. Koska silloin siinä vaiheessa, jos saisi oikeasti hyvin fyrkkaa, niin totta kai se vaikuttaa siihen, ketä siellä pelaisi. Mutta sitten taas samaan aikaan voidaan silti kysyä, että onko se niin merkittäviä summia. Ei se ikin tule ole semmoista, mutta jos se olisi, niin olisiko se niin merkittävä, että kannattaisi ottaa niitä loukkaantumisriskejä ennen kautta. Niin, näin päin voisi kuluttaa ja sitten ehkä mahdollista kierrätystä välttää just sille, että voidaan saada enemmän pyrkää. Että varsinkin joilla joukkoilla, kelle sitä rotaatioa välttämättä niin paljon on, niin sitä tekisi. Niin, kyllä. Mutta sitten taas just vähän ehkä Suomen pitää suuremmat seurat, niin en usko, että lähtisi niin kuin se 5-6 pelistä niin kuin Suomen kapissa ykkösrosterilla. Niin ja toisaalta just sekin, että jos puhutaan Suomen kapista tällä hetkellä, niin kyllähän se on se paikka, missä pelotetaan nuoria ja näytetään niille sitä näytöpaikkaa. No joo, mutta mennään niihin lohkoihin. Eli A-lohkossa on Veikkausliigan joukkueita 6 kappaletta ja 4 näistä menee tosissaan jatkoon. Ja joukkueet on Lahti, Klubi, Inter, Honka, IFK, Mariehamn ja sitten Helsingin IFK. Ja sitten lohko B:ssä on KPV, Ropsi, Vepsu, Ilves, KuPS, SJK. Ja lohko C:ssä niin on sitten jo ykkösen jengein. Täällä on PSG, AC Oulu, Haka, Jaro ja Musa. Ja sitten lohko D:ssä niin on TPV, Tepsi, Eiffi, KTP ja Kajaani. Kivat matkat tuolla D-lohkossa. Kajaani on helppo paikka. Ja sitten tämän lisäksi niin sinne meni mun mielestä, se oli siellä jonkun Regionals Cupin joku S... Vantaa, oliko se Veijäs? Veijäs, Kiista. Kiista, niin. Siis, joo, kyllä. Mut, no hei, klubikannattajana, kun vastustajan löytyy tuommoista jengiä kuin Lahti, vissiin nostaa kuitenkin aina vähän tunteita. Helsingin IFK, ehkä. Joo, ehkä. Ja sitten Honka. Niin siitä tulee aika hyvin paikallispelejä myös sitten niin kuin, no Inter viime vuonna tietysti kaunat ja sitten Mariehamnina ihan kiinnostavia pelejä periaatteessa. Joo, en ole vielä tarkistanut, että päästäänkö Mariehamnina tässä talven aikana. Niin. Sitä en ole muistanut itse tsekata vielä, mutta joo, siis ihan mielenkiintoisia pelejä kyllä ja siis niin kuin silleen varmasti ja totta kai IFK on mielenkiintoinen, että sen saako ne kilpailukyisen joukkueen kasaan. Kyllä. Millä tavalla Veikkausliigaa. Totta kai se nyt taas vaihteeksi. Meillä aika paljon pelaa ei mennyt niin kuin kuuluu etikettiin. Mutta, kyllä. Mutta niin kuin siis se on mielenkiintoinen, mutta sitten taas samaan aikaan, niin kuin, kun me pelataan hyvin todennäköisesti IFK vastaan 2 kertaa tällä kaudella, olettaen, niin siihen loppusarjaan ehkä pääse, niin sitten niin tavallaan mun mielestä, tai mä en itse ehkä kaipaisi enää lisää otteluita, ainakaan IFK:ta vastaan, koska niin kuin siis tilanne on kuitenkin se, että mitä enemmän olet pelataan, niin sitä enemmän niitä lähtee sitä arvoa pois. Ja kyllä. Tavallaan mun mielestä niin kuin, niitä pitää pelata liigassa just ehkä se 2 on just passelimäärä, kautta ei tarvi enempää. Samaa mieltä. Ja sitten taas, no Lahti nyt oli ihan mielenkiintoinen jengi kanssa, että se onkin coachin vaihtanut paljon ollut vielä leikittämään pois, mutta sitten se, että jos mitä nyt katsoin Lahtikin julkaisi jonkun jutun, missä puhuttiin, että matsit pelataan joskus yhdeltä ja vieraskannattajien pääsee ja niin parempa tuommoista hommaa. Ja sitten taas mun mielestä Hongalla on ollut jotain samankaltaista tyyliä pari vuotta sitten, että matsit alkaa yksi 11 tyyliä tiistaina, että se on semmoista niinku what the fuck toimintaa oikeesti, että
Kyllä. mutta kyllä tässä lohkosta jatkoa mennään, se nyt on ihan selvä. Niin, tässä mennään tietysti tosissaan 4 jatkoa ja 2-6. Tämä on kyllä vielä sellainen aika, kyllä tämä, niin kuin tämä tammikuu. Niin kyllähän joukkueiden rakennus on niin kuin vielä ihan kesken. On, siis ihan et sinänsä, niin, mitä osviittaa tämä antaa sulle sun mielestä niin tulemaan vuotta varten? No siis, siis se on Frille mielenkiintoinen kysymys, esimerkiksi klubillakin. Että tavallaan on tullut uutta coachissa ja tälleen enää jonkun verran uutta pelaajaa, mutta ehkä enemmän on vielä lähtenyt. Et tavallaan ei se, niin kuin, ei se hirveästi varmaan kerro, mutta tavallaan niin kuin se, että totta kai kun lähdetään niin kuin prosessia tekemään aina uudestaan tai jatketaan tai mitä ikinä halukaan sanoa, niin, niin tavallaan se, että esimerkiksi miten, niin kuin, miten joukkueiden puolustuslinjat tulee pelaa niin kuin ehkä 2-3, 4 matsin aikana, ja sitten miten taas siihen saattaa vaikuttaa hyvinkin merkittävästi, että onko valmentaja pysynyt samana ja onko siellä samoja toppareita linjassa. Esimerkiksi nyt menee esimerkiksi klubille jonkun verran linjaa uusiksi, tai menee IFK:llakin uusiksi. Eilen Honka hommas Gideon Baahin, että niinku sielläkin on jotain liikennettä ollut. Ja Kupsillakin vissiin menossa linjaa uusiksi, että niinku, et on toi niinku, et on se niinku, en mä pelisti en odota kyllä ihan hirveästi mitään vielä. Mut siis niinku, mut sit taas samanaikaisesti esimerkki viime vuodelta mun mielestä Rops pystyi jo silloin, siinä näkyi niitä samoja elementtejä, millä niin, niinku menestyi kyllä niinku veikkausliigassakin sitten, että kyllä se niinku, vaikkei nyt hirveän musta monen siellä kuolivat tuossa kapissa viime vuonna, mutta siis niinku kuitenkin se, että siellä oli paljon hyviä elementtejä siellä Ropsin pelissä jo niinku silloin tosi alussa, että kyllä. Tuomasten Koskelan ajatukset oikein mennyt perille. Pelisesti ei ole mitään hirveän suuria odotuksia. No, mitä siitä muuten niin kuin henkilökohtaisesti, niin onko sun mielestä kappi tärkeä? Haittaisiko sua, niin kuin, jos klubi niin kuin vaan sanoisikin ensi vuonna, että näin mennään kappiin? Kyllä se haittaisi. Siis kyllä tavallaan se on omalla tavallaan kuitenkin tärkeä. Se on kuitenkin pokaali. Mm. Ja tavallaan, niin kuin, että jos me ei haluttaisi voittaa kaikkea mahdollista, niin tavallaan se olisi niinku väärin. Mun mielestä se olisi niinku väärin tavallaan sille, että totta kai meidän pitää, vaikka tavallaan ei silleen arvostakaan, tai itse en sinänsä arvosta kappia ihan hirveästi, niin kuin sinänsä, koska se on mun mielestä ihan perisestä nykyään. mutta kuitenkin sitten taas se, että esimerkiksi kun me mentiin Seinäjoelle silloin pari vuotta sitten Suomella, niin oli sitten ihan helvetin hauskaa. Kyllä, se oli ihan tavallaan. Fucking Suomen Cupin finaali vaan. Että siihen finaaliin saa kuitenkin sitten jonkinnäköisen kliimaksin, vaikka tämä niinku alkusessio täällä helmikuun päässä ei olekaan ehkä ne kaikista kiimasimmat. Joo, kyllä. Hyvä. Mä luulen, että me ollaan nyt just puhuttu jonkin verran. Kapista joutuu vähän ehkä leikkaamaan, mutta kerrot sä, että mitä mieltä sä oot. Ja tietysti tässä on alkusoitto tulevaa kesää. Myydetään taas vahvasti mukana. Kiitos. Kiitos.